No nyt, no joo. Huomenta. Tervetuloa Algarven Vilamuuraan. Tässä juuri lukitsimme itsemme ulos omasta kämpästä. Joo, hei. Ja tervetuloa tähän matalaan majaan. Tässä aulasta ala varsin avara. Tästä voimme ensimmäiseksi käydä tässä kurkkaamassa keittiöön. Keittiössäkin on kalusteet kunnossa ja tilaa tehdä ruokaa vähän isommallekin porukalle. Onko tää mikroaaltuuni? Ei, se ei ole, se on toi verkkosoitin. Sillä voidaan ladata joku noista 8000 biisistä, jotka on tuolla keskussoittimella. Ja tällaista keittiötä ei näillä matkoilla ennen nähtykään. Sitten on tämä ruokasali, jossa varmasti tullaan nauttimaan herkullisia illallisia. Sitten tämä melko ahtaanoloinen olohuone. Just mahdutaan siihen nelistään. Mennäänkö? Ja sitten voisimme käydä tuolla yläkerrassa. Mennään sitten tonne alakertaan seuraavassa. Seuraavana jo ensi kerralla. Täällä on 3 makuuhuonetta. Niin, täällä ylhäällä tosiaan 3 makuuhuonetta. Ja tässä on tämä niin sanottu master bedroom, jossa kouverotilaa on riittävästi. Täällä on tilaa myös niin kuin ja tavaraton. Niin voitte arvata, että kenen huone tämä on. Jussi. Ja sitten tästä tälle meidän pikku parvekkeelle päästään. Että jos tuolla on tuo sisätilat ahdistamaan, niin voi tulla tähän 100 neliön terassi. No täällä on toiset 100 täällä. Näin. Ja tässä näkyy sitten meidän puuli ja siihen on laitettu tuollainen katos päälle. Mutta senkin saa kyllä pois tuolla ohjeet. Ja golfkenttähän se on tuossa vieressä. Niin. Siellä näyttää saksalaisdaamit jo oleva aamukierroksella. No, miltäs tässä vaiheessa tuntuu? Ihan hyvä pössis tällä hetkellä, kun vaan netti vielä toimisi langattomasti.